Tiesin, että olisi kyvykäs käsittelemään tätä simppelimmää tehtävää. Naura sinä vain! Mä lopetan! Jos tarvit mua, niin on jossain tropiikissa. Yksin! Miten onnekasta? Katsos, minulla ei ole enää tarvetta meidän liittoumalle. Löysin uuden partnerin ja uuden suunnitelman. Huonittelit siis selkäni takana? No tietysti. Vyöhykegeneraattorilla on ominaisuuksia, joita et osaisi edes kuvitella. Yksinkertaisesti halusit vain hallita avaruutta ja aikaa, mutta mieluummin aloittaisin puhdalta pöydältä. Poistaisin kaiken, pöyhkisin tiskin puhtaaksi. Asettaisin alusta aikajanan ja rakentaisin sen mieleisekseni. Minusta tulee jumala! Mikä tarkoittaisi, ettei sua olisikaan. Eikä niitä höyhenäivoisia maskeja tai niitä sotkeutuvia marsupilameja.